Opettajan kokemuksia kordiaalismateriaalien käytöstä. Haastattelussa Milla Lastusaari, Turun suomenkielinen työväenopisto. Opetetaanko maahanmuuttajille tarpeeksi Suomen kulttuurista ja kulttuuriperinnöstä? Itse asiassa mä luulen, että opetetaan, koska usein maahanmuuttajat oppivat aika hyvin ja ovat kiinnostuneita kulttuurista ja suomalaisista tavoista. Ja useimmat tietää ainakin esimerkiksi Kalevalan, tai he saattavat tietää Aleksis Kivi ja Seitsemän veljestä. He ei välttämättä muista niitä sisältöjä kovin tarkasti, mutta he osaa yhdistää, että ahaa, olen kuullut tämän nimen. Miksi on tärkeää opettaa kulttuuriperintöteemoja maahanmuuttajaopiskelijoille? No tietysti se on integraation kannalta tosi tärkeää, että sitä kautta oppii tuntemaan, että on osa suomalaista yhteisöä ja tuntee tavat, että miksi näin tehdään, koska omassa kotimaassa saatetaan tehdä asioita hyvin toisella tavalla kuin mitä Suomessa. Ja monet ihan meille itsestään selvät asiat saattaa olla heille ihan uusia, niin kuin esimerkiksi se, että Suomessa yleensä ei pidetä ulkovaatteita näin talvella sisällä luokassa oppitunnilla. Miten opetatte kulttuuriperintöteemoja normaaleilla oppitunneilla? Kun mä opetan tässä nuorisotakuukoulutuksessa nuorille maahanmuuttajille suomen kieltä ja kulttuuria, niin se sisältyy automaattisesti siihen. Me käydään aika paljon läpi, että aina kun tulee joku vuotuinen kulttuurijuhla, että on se nyt vaikka Nuutin päivä tai Kalevalan päivä tai Runebergin päivä, niin sitten me käydään läpi, että no kuka tämä Runeberg oli tai mikä tämä Kalevala on. Soveltuvatko kordiaalismateriaalit kulttuuriperintöteemojen opettamiseen? Joo, kyllä ne soveltuu. Että tietysti täytyy vähän soveltaa näiden meidän opiskelijoiden kanssa, eli näille edistyneemmille Suomen oppijoille nämä on oikein hyviä ja he on sitten jo kiinnostuneitakin näistä suomalaisista kulttuuriasioista ja haluaa usein tietää lisää. Sitten taas näille vähän vasta-alkajille ne on usein aika haastavia ylipäänsä ymmärtää, että mitä tarkoittaa kulttuuri ja sanastoa puuttuu vielä niin paljon, että se on tosi vaikea. Että heidän kanssa ehkä lähinnä käydään sitten läpi näitä, että no mikä joulu on, mikä pääsiäinen on, mikä on joulupukki. Soveltuvatko kordiaalismateriaalit kielten opettamiseen? Joo, ne on ollut tosi mielenkiintoisia ja itse mä tykkäsin tästä akrostikon tehtävästä esimerkiksi, että siinä pääsee just käyttämään sitä opittua sanastoa hyvin ja kuitenkin voisit itse valita ne sanat, että välttämättä ei ole pakko käyttää mitään liian vaikeita sanoja. Minkälaisia tehtäviä kaipaisit aiheen opettamiseen? No yleensä tosi konkreettiset tehtävät on tosi hyviä. Sellaisia, joissa opiskelijat pääsee itse tekemään asioita ja kokemaan niitä asioita, niin sitten ne jää hyvin mieleen. Eli esimerkiksi tässä Kordiaalis-projektissa nyt on ollut hyvä viime vuonna se videoiden kuvaaminen ja siitä opiskelijat olivat tosi innoissaan, että he pääsivät itse kuvaamaan näitä kulttuuriperintökohteita Turussa ja näkivät itse, että miten he osaa tehdä, vaikka kielitaito oli vielä tosi heikko.